Jaahas. Nyt täytyisi ruveta vähän siivoilemaan. Toi pöytä. Pöytä varmaan huomenna vaihtuu. Täytyy tehdä tänne tilaa. Toi sänky lähtee pois. Sille ei enää ollut käyttöä varmaan 20 vuoteen. Syntinen sänky lähtee varastoon. Se puretaan pois. Tää pöytä laitetaan tohon viereen sängyn tilalle ja kuntopyörälle saa tonne nurkkaan hyvän paikan. Ei muuta kuin sängyn purku. Huomenna pitäisi tulla uusi pöytä tän tilalle. Saa nähdä tuleeko. Saadaan vähän siisti järjestystä paremmaksi taas. Siinä olisi jollekin hyvä parisänky ja patja. Kukahan tarvisi tällaisen sisään ajetun sängyn ja patjan? Mitä ihme jälkiä nää on? Huh. Syntinen sänky. Hyi. Pitäisköhän heittää roskiin? Roski koko patja. Kyllähän tää tässä menee, kun laittaa vaan päällys pussilakanan päälle. Viedään tää ainakin varastoon. Saadaan tilaa tänne. Nyt tää lähtee kuutamolle. Varastokooren. Huh, kovaa hommaa. Pöllyä on tuolla. Pölly on puiten välissä. Joo, noi lähtee roski, en ilo enää mitään käyttöä ikinä. Muutenkin niin paskaset, niin ei muuta kuin roskakoriin. Roskalaatikkoa lähtee viemään. Huh. On se kovaa hommaa tää purkamia. Niin sanotus, jos joutuu muuttamaan, niin tällaista sit on tehtävä. Siinä olisi osat. En tiedä, noillakaan varmaan kukaan ikinä tee mitään. Olisiko se saman tien tonne roskiin ne vaan? Taidan kantaa ne kumminkin tonne häkkivarastoon, kyllä ne sinnekin mahtuu. Ei muuta kuin imuri käteen. Täälläkin on vähän paskaa, jotain vettä tippunut lattialle. Tot nurkkaa ei ole varmaan siivottu. Ainakaan 20 vuoteen. Nyt täytyy ottaa tuo toinen imuri ja jos vaikka pesis vähän tätä ja tuohon heitetään spraymaalia tuohon, kun on tollasia paskasia läikkiä tuolla seinässä ajan saatossa tullut. Nää on sellaisessa 30, mitähän tässä on tullut asuttua 30 vuotta. Suunnilleen 30 vuotta ainakin. Rupee olemaan näitä käytön jälkiä. Huh. Nyt tähän tulee tilaa kyllä hyvin. Vanha pöytä tohon ja tohon uusi. Kova homma. Hiki tulee. Huh. Kyllä tässä vaan aika vierähtää. 1,5 tuntia melkein meni, että sai ton sängyn tosta vietyä pois. Huh. Nyt siihen mahtuu tavaraa. Joo. Toi pöytä siirtyy juu tohon johkuun ja tohon pitäis huomen tulla uusi, toivottavasti. Ollaan sit jo 2 kuukautta vartuttukin. Pyykitkin on tulilla. Huh, tällaista. Kyllä tästä. Tuli hiki. Hiki tuli. Huh.